Milläs tavoitteella tänään lähdetään kisaan? Kyllä voittamaan lähdetään. Jos pitäisi nimetä kovimmat haastajat, näinhän se pitää kääntää, niin ketkä ne on? Ilmo Larjo. Entäs muut pemarikuskit? No Kyytölä on, sekin ajaa Pemarilla mun tietääkseni. Ja sitten Tiilin Heikki ja kyllä niitä on vaan aika monta siellä. Eli helpolla ei ainakaan voitto tulla. Ei tule missään nimessä. No joo, se ykköspätkä meni aika hyvin ja kakkosella me yritettiin vähän niinku ajaa viisaammin noilla renkailla, mutta ei se tuolla autolla oikein onnistu. Tuossa viimeisellä pätkällä siinä on nyppy ja oikein hidas, niin Tiili nostettiin, niin otti köyttä pois kun me tultiin paikan päälle ja eihän tuo Edosen puusilmä mitään näissä saatana. Se ei päästänyt meitä edellä niin. Mutta mä näin mallia vähän kuinka Pemarin laitahan, niin sen melkein 10 kilsaa. Ei vatskaan, ei se perä saatiin, en mä siinä hävinnyt paljon, mutta ne ei nähnyt kun enhän me maalta valoja laittaa päälle. Niin, no se on sitä, että peli meni niin sanotusti jännäksi. Teillä on Kytölän kanssa nyt sitten oikein kissahiirileikki loppulenkin ajaksi. No jaa, mä en edes tiedä tilannetta, kun on ollut tapana, että mä niitä paljon seuraa. Taitaa siinä olla ihan sekunnin verran eroa. No onhan se paljon sekin, jos se kummakko päin se on. Taisi niin olla, että teidän hyväksi vielä, eli se jos pitää loppuun, niin sitten se riittää. No perkele joo, pitää yrittää pitää niin Kari takana. Mm.